Moi! Viime videossa me puhuttiin, mitä tehdä ennen testiä. Tässä videossa puhutaan, mitä tehdään testipäivänä. Ensinnäkin aamulla sinä tiedät, mihin aikaan testi alkaa. Tule ajoissa. Ole paikalla ajoissa. Vaikka 15-20 minuuttia ennen testiä, ehkä puoli tuntia ennen testiä. Ennen testiä tarkistetaan sinun passi. Katsotaan, kuka sinä olet. Ja sitten sinut näytetään, missä luokassa, missä tilassa sinä teet testiä. Jos olet myöhässä, voi olla, että et voi osallistua testiin. On tärkeää olla ajoissa. Tutkinto tehdään luokassa. Tutkinto eli testi. Tekstin ymmärtäminen ja kirjoittaminen tehdään normaalissa luokassa yleensä, missä sinulla on pöytä ja tuoli. Puheen ymmärtäminen ja puhuminen tehdään studiossa, jossa sinä puhut tietokoneen kanssa. Sinulla on kuulokkeet ja sinä puhut tietokoneen kanssa. Tärkeää on myös, kun saat vihon, jossa testi on. Kun sinulla on vihko, jossa testi on, lue ohjeet. Lue aina tehtävä hyvin. Kuuntele myös, mitä testin valvoja, eli ihminen, joka kontrolloi testiä, hän voi olla opettaja myös. Kuuntele, mitä hän sanoo. Sinulla ei voi olla sanakirjaa. Sinulla ei voi olla kännykkää. Kuuntele, mitä testin valvoja sinulle sanoo. Mitä sinulla on pöydällä? Luokassa sinulla on tehtävä vihko, optinen lomake, näytän kohta mikä se on, kynä ja kumi. Studiossa, jossa on puhuminen ja puheen ymmärtäminen, sinulla on vihko, tietokone tai kielistudio, kynä ja kumi. Kun puheen ymmärtäminen on loppu, sinulla on vielä 10 minuuttia ekstra aikaa siirtää vastaukset vihosta optiselle lomakkeelle. 10 minuuttia aikaa siirtää vastaukset vihosta
optiselle lomakkeelle. Eli kun teet puheen ymmärtämistä, sinä ensin teet sen vihkoon ja myöhemmin optiselle lomakkeelle. No, mikä on optinen lomake? Tämä on optinen lomake. Tässä on sen alaosa. Optinen lomake on paperi, johon sinä merkitset kaikki ABC ja oikein väärin vastaukset. Sinä kirjoitat ensin tänne sinun nimen, syntymäajan, oletko nainen vai mies, Suomi, keskitaso. Tämä kysymys tarkoittaa, saako sinun testiä katsoa tutkijat ja opettajat internetissä. Tutkijat ja opettajat, saavatko he katsoa sinun testiä internetissä? Voit vastata kyllä. Se on ihan hyvä asia. Jos et halua, vastaat ei. Sitten puheen ymmärtäminen ja tekstin ymmärtäminen. Siellä on ABC ja oikein väärin tehtäviä. Kaikki nämä vastaukset sinä siirrät, kirjoitat optiselle lomakkeelle. Täällä on tehtävän numero M1 esimerkiksi. Myös sinun tehtävä vihkossa on M1. Sinä katsot vihosta, okei, M1. Täällä on tehtävä M1. Minun vastaus on C. Minä kirjoitan tänne M1 C. Kirjoita lyijykynällä, ei tämä kynä. Lyijykynällä. Jos haluat vaihtaa, menee väärin, voit pyyhkiä pois. Puheen ymmärtämisessä sinulla on ensin vain vihko. Sinä kuuntelet ja vastaat vihkoon. Kun puheen ymmärtäminen on loppu, ei tule enää puhumista. Sinulla on 10 minuuttia aikaa katsoa täältä vihosta numero, vaikka M5, ja merkitse tänne ABC. Jos se on oikein väärin, usein oikein on A ja väärin B. Tämä on hyvä tietää, mutta ei tarvitse stressata. Se on
ihan helppo, kun näet, miten se tapahtuu. Ykin tehtävät ovat kuin suomen kielen joki. Miten sinä menet toiselle rannalle? On tärkeää tehdä kaikki tehtävät. Kun on jokin tehtävä, ja arvioija kuuntelee tai lukee, mitä sinä olet puhunut tai kirjoittanut. Hän ensin katsoo, ymmärrätkö sinä tehtävän. Jos tehtävä menee tosi hyvin, sinä puhut hyvin, minun on helppo ymmärtää, mitä sinä sanot, ja ymmärrät tehtävän hyvin. Se on kuin sinulla olisi vene, sinä menet veneellä toiselle rannalle. Se on 4. Jos sinä et ymmärrä tehtävää, minä en ymmärrä, mitä sinä puhut, sinä lähdet uimaan, mutta menet veden alle, et pääse toiselle rannalle. Se on alle 3. Ja taso 3 on hyvin erilaisia ihmisiä, jotka uivat hyvin eri tavalla. Voi olla heikko 3, joka ui, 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 ja välillä, ja ui, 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 ja taas menee. Mutta hän pääsee toiselle rannalle. Voi olla myös joku, joka ui tosi hyvin, pääsee toiselle rannalle. On erilaisia taso 3. Tärkeää on, näytä, mitä osaat. Älä pelkää virheitä. Älä pelkää, että minä puhun väärin. Näytä, mitä osaat. Se on tärkeintä. Jos minä kuuntelen sinun puhumista, jos minä luen sinun tekstiä, näytä kaikki, mitä sinä osaat. Toinen tärkeä, erittäin tärkeä asia. Älä jätä tyhjää. Vastaa aina jotakin. Jos et tiedä, mikä on oikea vastaus, arvaa. Jos on ABC, arvaa. A, B, C. Älä jätä tyhjää. Jos on avoin kysymys, älä jätä tyhjää. Jos puhut ja et ymmärrä, mitä sinun pitää puhua, puhu jotakin. Älä ole hiljaa. Puhu jotakin. Puhu reippaasti. Tarkoittaa älä
Puhun niin, että minä kuulen ja ymmärrän. Ei tarvitse huutaa. Puhu reippaasti, normaalisti. Parempi yrittää kuin pelätä virheitä. Tasolla 3 ja tasolla 4 on virheitä. On asioita, jotka ovat väärin. Se on ok. Sinä vielä opit kieltä lisää.